temppuja. Oletteko valmiina? Joo! Ei hyväksytä. Otetaanpas uudestaan. Nimittäin Dunsonit haluaa vähän enemmän ääntä. Oletteko valmiina? Joo! Tervetuloa Extreme Dunsonit! Hey,
kontrasti. Ottaako? Anna mitään! Mä tiedän, että pää on jotenkin aina niin turvattu, että ei se ole oikein erota. Ihan sama ei kuottu enää kertaa. Kuunnutus on. Hei! Oikeita Jukka pääsee väsäyttämään ruoan aamua ja Jarno vielä nauroo vienessä. Mutta vielä vähän isompi kuin minä olen. Mikä jos väsäkät käy molempia yhtä aikaa? Mä muistelinkin, että te ootte noin ihanan sadin sisään, että te haluatte nähdä, kun me ei vähän sattu. Eikö? Joo! Hyvä! Onneksi on niinku mukava katsella, että kun tää on yhdeksi tekeminen, niin siinä se riekoo aina. Pitäisikö me pitää käsistä kiinni? No pitäkää! Ei tää on nyt, tää ei oo Pohjanmaa. No niin, ja nyt otetaan vähän enemmän metallia. Mitä enemmän sä huudat, kun teet miten kanssa mä vedän? Otetaan siinä sen verran vimpion näköinen kaveri, että Jarppi tähtää ja sä painat iipasista. Olis tämä parempi, että tää kaveri joku tähtäisi. Mikäs sun nimi on? Joo. Oot sä tota, hyvä tähtäämä? Joo. Et vaan vahingossakaan tähtää munille. No voi se tykkää. Mä tykkään tästä jätkästä. No niin, ei muuta kuin latellaan. Tykkit on valmiiksi. Katsellaan, että miten päin se Jarno sitten kourittelee. Hieno meininki oikeesti. Koko vuosi oltu reissussa ja nyt viinoin viime takas Suomeen. Ja heti täällä noin hyvällä jenkillä, niin kyllä oikein lämmittää sydäntä. No niin, täällä tuntuu kaverilla olevan hallus tää homma. Ja pitää kuuntelua täällä Jarnolle, että kuten keväinen täällä ilman paitaa. Jarno kesti paidan perkoa, että olet pyydetty. Mitä Jarno tulla? Ja Jarpin naama vähän punottaa. Ainakin lähtee siihen malliin. Tässä on kuinka Jarno vasta punottaa tämä jälkeen. No niin, ootko valmis? Ole yleensä valmis! Joo! Ainoa. Älä vielä. Lasketaan viidestä alaspäin. Viisi, neljä, kolme, kaksi, yksi, paku! Jes! Joonas teille iso tamplaani! Tässä on meidän mieltä, niin kuin salva kuuluu, niin nuorista on tulevaisuus, Kristus! Hovijaa! Uhu! Mitä se sitten Jarpille keskittää, kun se pääsee Suomen lailla ilmaanamaan? No keskittää jotenkin, mä tiedän aina appeeseen. Jarno kerää ne. Hyvä jälkeen! No niin, jatka. Katso, se on kuitenkin niin kaunis, kun on suomalainen vartalo. Ai mikä?
Haluatko sinä nähdä sellaisen kummia suomalaisen miesvartalon? Ei saakaan toivoa, tulis ei. Musta tuntuu, että joku poika huusi yleisesti, että heistäkään tikkaa ja... Mitä saa, mitä tilaa, jos joku pyytää tikkaa, niin sitä annetaan. Kumpi teistä heittää? Tuossa niin... Heittää kun... Mä heitän. Ai Jukka, jos sä heität, niin... Kuinka sattukaa jäätte, kun sattu olla tuo tikkataulu tuolla? Hyvä säkä. Tää on aina se. Se on vakiona. No niin. No niin. Jarppi. Ota Jukka, mä tuun pois täältä. Kiva oikein saada Jukka taas mukaan tähän touhuun. Voi katsoa, että on niin veljellisesti kirmi. On vähän epävarma aina ollut mulla tää tikaheitto. Periaatteessa ihan yks pystyi heitä silmät kiimaa ja silmät auki. No niin. No niin, haluatte sä nähdä ihmisikka? Ihmisikka täällä, hää? Joo! On likaassa tikkaa, mutta ei se mitään. No niin, ensimmäistä viedään. Kolme! Kaksi! Yksi! Mitä? Jukka, ei oikein edes kauan. Nyt ei tule kauempaa. Älä nyt taakeli. Meillä on iso lava, nyt voidaan käyttää lava. Joo, lavalla on kivaa, niin aha, sä varistut itse. No niin, seuraava viedään. Kolme! Kaksi! Yksi! Ehkä mä otan askeleen lähemmän. On sinua kylkin lähemmän. Siitä ei keuka. No niin, tuu lähemmän. Ja viimeistä viedään, osuuko tauluun, hää? Astellaan. Ei voi tietää, kun Jukka on kysynyt. No niin, kolme! Kaksi! Yksi! Meitä! No niin, kuka sitä kykeuppa. Annetaan Jukalle aplodit! Mun mielestä tuo taulu on viallinen. Joo, se on ollut niin paljon reissut, että ei suomalainen tikkakaan enää soju. No, ei siinä ole lähelläkään toulu. Haluaisitko joku mulla vielä ottaa tikkaa? Äkki vaan, äkki reissu. On varovainen, älä tökkää syvemmälle aina taas. No niin, voit syvälle. Nyt takaa pois. Ai! Keskimmäinen vuota jo verta. Kiitos. Jarno Valkkaalta, hoidatko sen niin kuin seremoniamestari? Kuka haluaa? Sieltä sä! Siitä otetaanko joku syyttä tänne, tuossa? No niin! No, mikä sun nimi on? Eemeli! Ja... Aida! Eemeli! Aida, jos tässä vaiheessa isot aplodit! No niin, Eemeli, paita pois, eka ammutaan tykitään, nyt heitetään tikkaa. Eikä. Ei vaan. Tässä on kummallekin tällainen pesopallo mailla, näitä ei saa viallisiin. Lavalta pois. Täällä on niin hyvät tarjoukset, jos ei tästä tiltiäkin humala. Niin, idea on hyvin yksinkertainen, perinteinen tuksi humala. On ihme tai Jarpi paita. Elikkä. Mulla on sinne kuukatte. Missä ottaa? Mulla on kuukatte, Jarmi. Meidän merkistä lähtee jo pyöriin. Ottaa kiinni mailan. 27 kertaa. Mä voin toimia virallisena lankkijalle täällä. Ja sen jälkeen kun 27 kertaa on pyöritty, niin ei tässä tehdä mitään muuta kuin 7 omilla jaloilla näin. Ja ottaa käsi pystyyn. Ja nopeampi voittaa. Eturivissä, jos sattuu joku tasapainohäiriö, niin ottakaa koppi. Okei, Jukka, mä lasken Eemeliin. Okei, mä lasken aidan. No niin, ja jos Jarno pakavat vastaan Eemeliä kanssa. Joo, mä katsoin, että heti kuulavalla. Onko yleisö valmiin? Hyvä yleisö! Joo! Mitä teistä on aidan puolella?
Kuka teistä on Eemelin puolella? Nyt mä olen! Kuka teistä on Aidan puolella? Ja kuka teistä on Eemelin puolella? Tontta kannustaa joukkoa siis mukana. Ei muuta kuin meidän merkistä, tai siis mun merkistä. 3, 2, 1, pyörii! 1, 1. 2, 2. Kannustetaan 3. Hyvä Tässähän se tietenkin oli. Eli jos sä teet näin. Noin!
Sitten lopuksi sillä vielä toi kertomaan tänne joulutalle. Mitä? On nyt vakaalla pohjalla. Kyllä tämä on aivan yhtä uteralla pohjalla, että kaikki on aina ensiksi ollut. Joo, mutta tosiaan me ei ole tätä ikinä päästy livenä. Ja jos te tykkäätte tästä, niin tämä tulee tästä pysyvä osa meidän livejoulusta. Haluatteko nähdä tämä? Joo! Ai mitä ei kuulu? Joo! Mä oon valmiina. Oot tehty ihan varmoja. Joo! Ei kuulta ole. Se oli vähän meidän joku merkki vai heitänkö ihan fiiliksellä? No niin, sitten lähtee! Kaksi, yksi, tässä vaiheessa haluan tältä erää kiittää Tuusaleiden puolesta, kun me siirrytään tuonne meidän paitamiikin toi nurkille jakamaan nimmareita rupattelemaan mukavia. Ja samalla haluan pahoitella muumien puolesta, koska se on päivä vastaan niin kuin seuraavaan esitykseen. Kiitoksia!